tiimin termoovi 2 tiivisteellä, eli karmin kyntteessä ja sitten ovilehdessä on silikoniputkitiivisteet. Ja tiivisteet on aina puupinnoilla, eli on kovapuukynnys ja ulkopinnassa on sitten alumiini, johon saadaan sitten vesipelti tai kynnyspelti suojaamaan. Sekä kovapuukynnystä suojaa alumiinilista, eli kynnyslista. Ovilehden runko on rakennettu niin, että ovi säilyy suorana, että on kertopuurunko ja massiivipuuta on sitten mihin työstetään tiivisteurat sekä lukon vastakappaleet. Sekä sitten ovilehdessä on alumiinijäykisteet sisä- ja ulkopuolella ja sitten on sään kestävät HDF levyt pinnat. Oven paksuus on 86 milliä, eli se on oikeasti lämpöovi. Se on huomattavasti enempi kuin monella muulla. Valtaosin ovet on tänä päivänä 45 millisiä. Ja ennen kaikkea ovilehti pysyy suorana ja on lämmin. Karmin syvyys, eli korjataan vanhoja rakennuksia. Siellä on monesti seinävahvuus suuri, niin me saadaan karmin syvyys 68 milliä. Ovissa on terässaranat, jotka on säädettävissä, eli korkeutta voidaan säätää sekä sivuttaisliikettä. Ovea käytetään päivittäin kymmeniä kertoja, niin käytössä kaikki kuluu ja ovi voi laskeutua, niin ovea voidaan nostaa. Erittäin iso asia, että saranat on myös murtosuojasaranoita, eli sieltä ei tulla